Tää vetämällä täältä tulee. Joko homma menossa? Tää vissiin vaan vedetään. Joo. Menkää tuon kartanon valvo vieressä silleen näin. Onko paha? En kato. Oota Marsu jo vielä sen. Ei tunnu missään oksena. Ei se vielä, mutta nyt kukaan. En mä kato. Oikein juhannushommat. Kato Arska, et uskalla. Et uskalla. Onko paina? Kohta kun se oikein. Pakko sua vilkasta sit kun se käy. Aki säestää. Eikä! Anna kaata! Ari kokki! Ole hyvä! Hyvä Pike. Pirkko ei tee pahaa. Tuli oksen. Ei multa tule. Hyvin se pöllähti sitä kun minä ajuu. Kato, Pike vaan mättää veneessä. Olisiko joku mulle makkara? Ei katsottua. Mitä Pikeekö se rupesi täyttämään sitä? Se saatana lapsi. No niin, Arska. Mä asun Meijun kanssa, mä oon tottunut tää paskaa. No niin, Arska pesemään pönttö. Missä se on? Se on jo vedet tuolla. Mahtuuko se hyvin siihen? Mahtuu. Sinne jäi noin paljon Niin tyhjää. on, mutta se, että se ei hae. Kato sinne. Missä se on se paikka? Oi, Se on vasemmalla puolella. oi. Ei sinne mua kattu, perkele. Mä annan sulle vinkin, eitä se siihen ojan pohjalle se pönttö. Ei vittu paha. Ei se enää paha näky. Tuliko piltesyritys? Katsojat kärsivät enemmän. Ei se ala olla jo. On se aika hyvä. Mitäs tällä pohjalla kun sormi? No voi vähän. Ei kun se menee ihan hyvin tossa. Haisee se kyllä aika pahaa. Vittu roskii päälle. Ei kun se on ihan vettä menee. No se on hyvä nyt. Hyvä. Vittu se kusi haisee. Niin se siinä onkin mikä haistaa. Ei enää katsoa yhtään. Mitäs tuo? Ei, se on siellä. Kaikki on... Ai, kiitos tästä. Pikellä ei yhtään. En mä haittanut. Mut se pöllähti sieltä kun se veti niin meijun hommaan, niin sieltä tuli oikein lämmin höyry. Silloin lähti Arskalta pitkästi. Mistä on okset? Ai. Iso käsi Arille. Se apuun. Taadikin lähti pesemään kädet. Me ihan